Se näytti korkeammalta pudotuksen, mitä se olisi ollut. Okei, siellä menee joku. Kaksi on, se on niin aktiivisesti vartiohommissa. Pitääkö me niinku ruveta ampumaan? Vai niinku voidaanko me silleen... Okei. Onko te konteet? Mennään. Vai onko ne tonne piilu? Go, Phelps, go! Go, Phelps. Et saa Phelps, sä oot Kelso. Oh shit, se tulee siihen. Eikö se jää sinne parkkiin? Okei, missä se yksi jätkä? Miksi nää vartio on näin nopeat? Okei, sä tulet sieltä. Voinko mä niinku ampua sut? Oo, sä ammut mut! Ammu sua naamaa. How about that? Okei, okei. Miks mulla on vaan niinku pistooli ja muilla on sellaista... Okei, jollakin on baari kyllä kans. Okei, siellä menee joku mies. Kyllä. Jack Kelso hoitaa. Ne on kaveri Tifillä vähän tällaisia. Sä oot meidän. Sä et oo. Jättää vakuutusmaksut hoitamatta, niin Ifimiehet tulee. Sit Kelso, sit mennään. Keep your head down. Te ootte hoitanut ne. Todellakin. Jossain täällä on mies. Siinä on mies! You're under arrest. Or dead. I'm not sure. Stay down! On se kunnossa. Niin sä meet! Oh, sinne kato, joo! Reikä selkään. Päyjää! Ja hattu lentää. Ja kato mikä leffa juoksuu oikein sieltä nyt. On huono piilo tollanen, kun siinä on... Mä haluan vaikka itellä aseen kautta. Fuck you, aika kovasti Luffa Thompson. Eiköhän mennä, jätkät. Oh! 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 Ta. Mä uskon, että se taisi kuolla. Oh. Kyllä haluan tollasen baarin itellä, mä nyt sanon suoraan. Me yli siitä. Kyllä. Ja sit loppu lipas. Mitä se siellä teki? Mä ammuin kaveri selkään. Miten ne sinne ehti? Voi lempo. Kato, täällä oli tonne vesipukoista kaikki. Missä mun Thompsoni? Mä kyllä nähnyt mun Thompsoni. Joo. Jätkät tulee sieltä ryminällä. Tuu nyt. Yeah! Weapons on the ground. You're dead. Kelso tulee täältä ja flänkkää ihan kaikki. Oh, sulta lähti kyllä nyt kyllä henki. Sorry. Mitä teillä on aseita? Teillä on... Mitä tää tekee tuolla? Oh, nyt mä menen flänkkään ne taas täältä. Mä oon niin ovel. Hyvä Kelso. Oot portaissa jumissa. Siellä on mies. Mun piilo oli huonompi kuin kenenkään koskaan. Mä en huonompaa piiloa nähnyt ikinä. Mä tarvin paremman aseen nyt. Missä se on ne baari? Just tollanen baari, mikä räiskii siellä. Come on! Hatut lentää. En tiedä kuoleeko väkeä, mutta hatut lentää. Okei, nyt katsotaan. Okei, te ootte omia. Hyvä Kelso. All right, man, hold the perimeter. I got personal business with Mr. Leland Monroe. Mr. Leland Monroe. Nyt mä haluan kyllä ottaa jotain muuta mukaan, kuten ton hatun. Kuten tämän. Pöyjää. Oh! Mä oon valmis kohtaamaan Mr. Leland Monroe. Mä hiivin tän. Oh, bitch! Say hello to my little... Miks tää tähtää on tällä puolella?
Mä niin mielellään haluaisin sen tähtäimen tuonne toiselle puolelle. Saanko mä sitä jotenkin vaihdettu? En nähtävästi. Tehdään tää. Rau. Se olisi nyt siistiä, että olisi niinku pääkallo sekä karhu aulassa. Ovet sisään! Oh! You ain't blasting no one, bitch! Oh! You're a very sweet-looking girl to be holding such a big gun. I know how to use it, mister. Come on. I'm sure you do. So how about pointing it over there in the direction of Hollywood instead of at me, princess? You're quite the wise guy. I don't normally shoot women, princess. How about putting the cannon down? Ah! I apologize. Ohoho! Et sä voi lyödä naista nyrkillä naamaan, vaikka se nyt ampui sua käteen. I didn't think you had the guts, sweetheart. Ihan hyvä yritys kuitenkin, mutta sieltä tuli niinku... Mä en myöskään. Where are you, damn it? Et sä voi potki automaattisesti ovi sisään, kun mä niinku tuun. Onko tää neito kunnossa? Se on kyllä niinku... Mä juon kahvia justi ja sit kaveri vaan puskee sisällä, että nyt ammutaan. Tehdään tää kelso. I got your back. Huo! Throw out the guns! Siis miksi mun tähtäin... Siis miksi mun tähtäin nyt on näin päin? Koska mä ilmeisesti... Kun mä oon loukannut käteni, niin mä oon mun niinku lonkalta. Oi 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 oi! Pöy. Pöy. Kun mä sattuu käteen, kato. Ota hattu, ota. Kiitos, kiitos. Tää on kyllä niinku niin parasta tässä pelissä. Onks siinä nyt? Eikö nyt sä oot siinä? Et sä oikeesti oo. Nyt sä oot siinä. Mä en oo ihan varma tykkään, kun mä nyt tästä niinku... Tää ois kiva, jos tähtää menee vähän niinku ristiin niin sanotusti. Okei, tsekkaa yläkerrat, sieltä tulee joku... Voinko ottaa haulikkoa? Todellakin. Oh god, my hand is killing me. Oi oi oi! Oh yeah! Mihin se lens? Sinne. Kiitos. Tuo on jotain niin huikeeta. Mun mielestä jokaisen peliin, missä on hattu, niin pitäis olla ominaisuus, että sä voit myös poimia sen, jos se lentää sun päästä. Ehdottomasti. Okei. Okay. Okei. Okay. Leland! Where are you? You son of a... Huh! Turha meet kassakaapille. Yeah, Kelso. Kyllä. Oh! That's my opening negotiating position. Ampu polta. Crazy son of a bitch. How did you get in here? Sä kutsut. I'm bleeding to death. Get me a doctor. I thought I had an invitation, Monroe. Your boys outside were certainly expecting me. Oh! That's my second offer. You sadistic bastard. What do you want? $75. Monroe. Then I want you to tell me what you know about the mayor and those Trojan houses that you're building. Okei. Okay. Onko mä niinku... Ei, mä ajattelin, että mä voin ampua sut siihen, mutta... Sä olit kassakaapilla. Joten sinne me mennään heti. Sieltä löytyy lot of cash money. Sekä... Notebook. That's a hell of a payroll. Joo, onko siellä tuttu nimi? Okei, Sandler löytyy ainakin, sehän on joku sellainen kuulema. Niin on pari, eikö on se sama Sandler? Joku Sandler oli tosiaan noissa tota noin, jossain listassa mukana, mutta... Sekä näitä tsekkei. I'm guessing Benson's portfolio is only a fraction the size of yours, Monroe.
Joo. Sekä sit tää pääjuttu varmastikin. Criminal Integrated Report to Dr. Holland, J. Fontaine. Suspect arrested for narcotic possession, claimed the drugs were medication. Älä nyt ähki sinne taustalle, mä saan lukea tätä. Koska tää on varmasti aika tärkeetä. Dr. Fontaine was insane for more than an hour today. Ship and morphine with him. Street for $4,000 was moved from the house printer and then... Smart. Keep the dirt on Fontaine under lock and key. This is your insurance. Aivan. Joo. Roy Earl, Chief Detective, Administrative Vice Squad, Hollywood, joo. Eli ilmeisestikin jotain vähän millä tota noin niin... Saatiin tuo Fontaine ehkä pysymään hiljaisena tai pysymään mukana tai... Sanomalehti, tsekataanpa se. Suburban Redevelopment. Mä katson, oliko valokuvan. The Suburban Redevelopment Fund. Remind me what they say about absolute power, Monroe. Fuck you, Jack. Call me an ambulance already. Joo, mä kohta soitan. Tää taas näitä juttuja silleen niinku, että meillä nyt on niinku kaupungin kerma. Ja nyt me ruvetaan kusettaa vitusti rahaan. Me tehdään sitä dokumenttielokuva sekä otetaan valokuva. Et se on vähän sellainen hauska. Ei saa miettiä liikaa. Tsekataan tää sanomalehti ja katsotaan tota noin niin. Suburban Redevelopment Fund promises 10,000 new homes. Dr. Fontaine, I need to speak with you urgently. Sit down, please sit down. Tell me about the Suburban Redevelopment Fund. It's the fund we are using to channel money into the development of new houses. Why is my name on the board of managers? Technically, you are a major contributor. Please call me. Those houses are a sham, Doctor. They're going to be burned for the insurance. That's a scandalous allegation, Courtney. Do you have any proof? Jack Kelso? An investigator for California Fire and Life has seen them. He was almost killed when he found out what was going on. I don't know what to say. I feel that I have been duped. Who do you think is behind this subterfuge? Jack says it's a property developer named Monroe. He says oh, it's all the way to the mayor. Shit. Se oli jonkun näistä ruiskukkaa, että se vois... I don't know what to believe anymore, Doctor. I hope that you weren't involved. Thank you for your trust, dear boy. Be still, Courtney! All your troubles are finally over. Let them go. Let them drift away. Piru vie. Kymmenen kolmesta toista. Newspapers.
Mr. Leland, you're okay? Hetken aikaa vielä pyörin. Koska tuntuu, että mä nyt olisi vielä vähän niinkun... Siinä pöydällä jotain. Siinä on kanssa joku lappunen, mutta se on... Me saadaan ottaa se, okei. Okay. Mitä tätä löytyy? Ylisutattui. Morelli Goldstein. Nelson. Oota. Sawyer Johnstone. Ei. Goldstein. Miksi se on niin tuttu? Morelli, se on niin tuttu. Kato mitä sanoo. Some sold up. The others obviously didn't know the links these sons of bitches would go to. It can't be stopped, Kelso. There's too much money at stake. Kingdoms rise and kingdoms fall, Monroe. Ask the Emperor of Japan. Have some fucking mercy! Operator, put me through to Phelps, arson squad. Oh, bitch. Yeah, Biggs, it's Jack. I'm at Monroe's. He's in a talkative mood. If you get here in a hurry, you might get something before he bleeds to death. Elsa. Oh, thank God. Where? Fontaine. Dead? Former patient. So that crazy son of a bitch finally came back for a checkup. It's Monroe. He's raving. You want information, cocksucker. You get me some medical help. I've got to go, Herschel. Monroe's negotiating again. Do you want my final offer, Leland? Tell me how I find the guy who has Elsa. Not Casey. He did whatever Fontaine asked. He had some kind of power over him. He did all the fires and then he went off the rails. I don't have a fucking name! He worked as a bug sprayer. Get me a goddamn doctor! Tässä vetää kyllä hyvää roolia tuo. En muista nimeä, mutta eikös kaveri. Kelso, you son of a whore! Get me a goddamn doctor! Muun muassa Lord of the Ringsissä, niin... Myös. A politization! 7723. Se meni aika hyvin, se meni aika hyvin. Vehicle damage 549, injuries 0, city damage 258. Se oli se lyhtypylväs, mihin mä ajoin, mä oon aika varmas. Case closed, 4 tähteä, ei paha. Close. Siinä oli, mä olisin voinut lukea, mitä se oli sanonut. Good morning, doctor. And a good morning to you too, Elsa. You look radiant. Miks meidän kuva? No niin. We haven't been seeing much of you lately, Elsa. You've been missing appointments. I'm sorry, doctor. I've been feeling much better. That's very good to hear. And what has brought about this improvement? It's the new man in my life. He's convinced me to fight my addiction. Ah, the policeman from the newspapers. How has he coped with his fall from grace? He can finally see things from a human perspective. Rather than the ivory tower he created for himself. It's making him stronger. It's making me stronger helping him. You wouldn't make a bad analyst yourself, Elsa. Should we swap seats? We're both finding we have a lot to live up. And what is that? In my case, Lou. He went through hell along with me and still came out smiling. In Cole's case, his friend. Kelso? You've heard of him? No, I just like the sound of his name. Cole and Jack are working on a case together. Is Jack a policeman too? No, he works for the district attorney. What? He's a special investigator. I thought you didn't know him. I have never met the gentleman in question. He has been looking into Lou's case. Cole thinks it might be linked to some fires he's investigating. You look pale, Doctor. It's cold in here, Elsa. I think I'll close the window. It's a door.
Why are you looking at me like that, Elsa? You arranged for Luke to work at Elysian Fields, Doctor. Your fears are unfounded. I meet many people in my line of work. There are many ways that people can be helped. Finding them work is just one of them. I don't believe you, Doctor. I've seen you with Monroe at the club. I'm sorry that you have come to that conclusion, Elsa. I've always so enjoyed our conversation. Oh! I can see your future, Elsa. And Cole, the policeman. And Jack, the investigator. It's an unfortunate and grisly end. Oh! Hello? I've come to help you, Doctor. To help you cross over. All your sins will be forgiven. The next life. Okei, se ei tuolla se tuhopolttaja. Ei, olisikohan olla. Mä nyt en muista, että silloin yhdessä välinäytöksessä niin soitti puhelimella ainakin tuolle tohtorille. Mä nyt en muista, minkä näköinen kaveri. Mun mielestä se oli vähän sellainen ruipeloman näköinen. En tiedä. The arsonist's a bug sprayer. He must have worked at one of these joints. Westlake best control, nuclear bug and related control, rapid exterminations. Okay. Arson suspect. Track down bug sprayer arsonist. Identify bug sprayer arsonist. Okay. Se kuulostaa aika helpolta hommalta. Eli meillä ilmeisesti on eli people. Meillä on arson suspect, mistä me ei oikeastaan tiedetä mitään. Muuta kuin, että se on hyönteismyrkyttäjä. Ja ilmeisesti meillä nyt on kohteet sit, missä niinku... Joo. Ja niin... Nuclear box kuulostaa niin hyvältä, että mä menen sinne. Ekana, koska mä oon aika varma, että tää on siinä. Ja mä itseasiassa jopa skippaan, koska me ei olla Phelps. Meille ei tule tehtäviä tässä. Joten skipataan matka ja... Päästään suoraan. Brown Derby. The. Ydinvoimaötökät. Let's go in. Hello. Welcome to Nuclear. What can I do you for? Tuo ei oo hirveen hyvä mainoslause. I need to speak with an exterminator, big guy with a cowboy accent. We have only three people work here. Me and two Mexicans. They're both on the scrawny side. Thanks for your help. God damn it. Mä olin niin varma, mä avaan tänkin oven kyllä. Fuck you. Hyvä yritys. Mitäs käy paikkaan tuon mun käsi, se näyttää aika huonolta. Mut mennään sit seuraavaan mestaan. Ja niin... Locations... Se on ilman muuta sitten Westlake, koska se ei voi olla tuo ensimmäinen. Se on ihan turhaa, että se olisi tuo ensimmäinen. Joten mennään sinne. We go to Westlake. Skipataan jälleen tää. Di-di-di-di. Catch you now, son of a gun.
kaamelin sisällä. I work for the DA. I'm looking for a big cowboy who does extermination. Anyone like that working here? Well, I wouldn't want to get anyone into any trouble. We could do this the hard way. An address? Yeah, he lives in a bunkhouse on the remains of the old Rancho Rincon. Thanks. Kyllä. Näin se tehdään. Heti lähestulkoon ekalla oikein. Tämä on sisäinen sellainen fiilis. Niin kuin. Tämä tuntuu hyvältä, niin sinne se on mentävä. Dr. Funder's surgery yesterday. What? Eli me ollaan Phelps jälleen. Cole, you made it. Hey. What's this got to do with me, Rusty? Dr. Fontaine, prominent shrink. Dead in his patient's room. Spine snapped like a twig. The suspect is one of his mental patients. I've met Fontaine. His last patient was Elsa Lichtman, Cole. She's missing. Nurse said that she saw some big Boris Karloff type carry her out. Oh, shoot, Boris Karloff. The best thing that you can do to help me, Rusty, is let me take a look around. Sure thing, Cole. This way. Siis mä niinku tiedän, että tää korruptiosetti täällä poliisipiirissä tulee niinku olemaan erittäin syvä, mutta mä niinku toivon vaan, että Rusty ei ole yksi niistä jätkistä, koska Rusty on nyt on niinku kaksi parasta partneria tähän mennessä niinku mukana. Heti tuli blimblom. Take your time. I'll give you and the doctor some privacy. Kiitos, Rusty. Sä oot hieno mies. Good doctor has been marking this map. Okei. Okay. Sit lähtee. What is it? Take a look at this. Edgewood Grove. McCarthy Vista. Crescent Heights, Rancho Escondido. Do those names mean anything to you, Herschel? Rancho Escondido. Din din din. How come? Se on se, mihin me... Niin kuin mitä me... New houses. All being built in the path of the freeway? Freeway route. New clue. Hyvä Phelps. Sä oot kyllä, sä oot ihan kova tyyppi säkin. Okei, me ei tästä saa sen kummempaa. Sen kummempaa aikaiseksi. Onko meillä mitään muuta tässä? Niin kun, ei nähtävästikään. Siinä on sanomalehti, minkä mä luen saman tien. The face of progress, says mayor of developer Leland Monroe. Leland Monroe. That goddamn pet lunatic of yours is burning down our houses. Keep your voice down, Leland. Control is of the essence. Keep your voice down? You know how much these sons of bitches charge for lunch? Fuck 'em! Leland, you will not solve our problems by announcing them to the general public. We only speed ourselves on our way to the gallows. If you're imbecile, Harlan, get him under control or get rid of him. Speaking of which, I've had to dispose of our young medical student. What? You certainly are a cold character, Harlan. He has a friend called Kelso, who knows all about the development on Normandy Avenue. I know about Kelso. And you thought it unimportant to inform me. I thought I could take care of it. Have you? No, I haven't. Kelso works for Benson. Is he reliable? No, he's totally unreliable. But he has so many pernicious habits, he's got nowhere to run. Can you take care of Kelso? Don't push me, Harlan. Get rid of the fruitcake. It's no longer necessary. I'll take care of Jeff Kelso. Joo, joo,